No niin, tervehdys taas täältä Tonin videoblogeista, eli eilen keskusteltiin Matin Alpecermisin jälkeisestä uuden tyyppisestä palautumismallista, joka sillä tavalla toimi täydellisesti, että Matti ei sairastunut ennen MM-kilpailuja, eikä missään vaiheessa tullut semmoista tunnetta, että sairastuminen olisi edes lähellä. Mä jo eilen vähän puhuin siitä, että kuitenkin jotakin tapahtunut Tuuriskin jälkeen, että missään vaiheessa ennen MM-kilpailua ei päästy siihen tuntemukseen, että Matti kestää sillä yläalueella hiihtämistä todella aggressiivisella vauhdilla ja aggressiivisella tekemisellä myöskin lihaksiston kanssa. Ja se, että mitä ollaan sitten tulkittu meidän noista kisoista, mitä on ollut sen jälkeen Falunissa, SM-kilpailussa, Otepäässä ja sitten Skialtonin sekä Pertsan 15, niin kaikissa käytännössä suhteessa Tuuriskiin ja alkutalven kilpailu oli se, että kun Matti huippukunnossa pystyy anaerobisen kynnyksen yläpuolella täällä olemaan aika pitkiäkin jaksoja kilpailun aikana, ja sitten alamäessä se palautuu, huippukunnossa urheilija palautuu alamäessä äärimmäisen hyvin. Aerobinen kynnys on täällä vähän alle 160, niin Tuuriskiin ja alkukauden ansiosta niin tämä aerobinen kynnys oli laskenut aavistuksen verran alaspäin, ja sitä kautta myöskään tuolla ihan tuskan alueella Matti ei pystynyt sietämään sitä. Vaikka tuntemukset oli hyvät ja viimeistelyleirillä tehtiin hyvää aerobista harjoittelua, niin silloin kun Matin olisi pitänyt pystyä olemaan tuolla tuskan alueella 25. helmikuuta Skiathlonissa, niin vaikka hiihto näytti helpolta ja hyvältä, niin riittävän kauan sillä alueella ei pystytty olemaan. Siitä hyvällä palautumisella mentiin kohti Pertsan 15. Jo edellisellä päivänä tuntemukset oli se, että se raja, mitä ei voi ylittää, niin se on vielä vähän liian alalla, 2-3 pykälää liian alalla. Ja sen takia näissä kahdessa kilpailussa ei päästy sinne ihan maksimilla. Ainahan tietenkin pikkasen on merkitystä sillä, että onko huippusuksi, huippukalusto alla, mutta todellisuudessa urheilijan pitää rehellisesti miettiä niitä tuntemuksia. Ja Matilla ne tuntemukset oli, että hän ei ole ihan siinä iskussa, että voisi mitallista taistella. Mutta sitten tämä Skiathloni Pertsan 15 ja vielä viesti nostatti hyvällä tavalla. Matti joutui olemaan täällä tuskan alueella. Ja kun me oltiin tehty sitä hyvää aerobista harjoittelua leirillä, Ruuboldingissa ja koko sen jakson aikana, niin sai nostettua tavallaan, että nämä nuolet, mitkä näyttää alaspäin, niin saatiinkin käännettyä takaisin. Ja tosiaan 50 ne tuntemukset siitä, ja mikä myöskin näytti erittäin kovavauhtinen 50, jossa hiihdettiin oikeasti kovaa, välillä jopa ylikovaa, niin pystyttiin palautumaan ja olemaan sitten huippukunnossa. Eli tietyllä tavalla se, mitä me tehtiin Tuuriskin jälkeen, vaikka tuntemukset oli hyvät, mutta ehkä siellä olisi pitänyt olla selkeämpi se lepojakso, selkeämpi se palautusjakso, silläkin uhalla, että se sairastuminen olisi voinut tulla, koska tämä on ollut sitten aavistuksen verran liian kuormittavaa, se kuormitus on jatkunut Tuuriskin jälkeen, jonka takia nämä kynnykset on laskenut niin alhaisemmalle tasolle, jota ei sitten kuitenkaan pystytty tunnistamaan näissä harjoituskilpailuissa. SM-kilpailussakin oli vaan semmoinen selkeä juttu, että ehkä aloitettiin liian kovaa, ja Falunissa hiihto näytti erittäin hyvälle, vaikka lopussa tuli hyytyminen, niin selvä analyysi meiltä oli, että Matti kuitenkin pystyi hiihtämään 20 kilometriä erittäin kovalla tasolla, ja Otepäässäkin, vaikka alku oli vaikea, niin loppu oli todella hyvä Sundbyn peesissä, mutta kaikissa niissä kilpailuissa oli haasteellisia juttuja, niin kuin oli MM-Skialtonissakin, ja onni onnettomuudessa, että sitten näillä kahdella kovalla kilpailulla päästiin takaisin siihen absoluuttiseen huippukuntoon. Nyt Pisseri voisi sanoa, että no miksi ei tehty jotain todella kovaa harjoitusta ennen Skialtonia, niin täytyy muistaa, että Matti hiitti MM-kilpailussa 105 kilometriä kilpaa, ja sen takia pyrkimyksenä oli, että Matti on huippukunnossa siinä Skialtonissa jo ilman kahta todella kovaa harjoitusta siinä, koska se olisi pommin varmasti syönyt 50 menestystä. Mutta että tämä on nyt se analyysi, millä me ja toki me keväällä jatketaan ja pohdintaa siitä, että et ollaanko me ihan täysin niin kuin absoluuttisesti vielä tätä mieltä, mutta tämänhetkiset tuntemukset analyysin kannalta on ne kaikkein tärkeimmät. Näillä merkeillä eteenpäin Matti huilaa tämän viikon ja jatkaa sitten kohti Quebecia.